kyllä nätisti vierekkään. Tipa. Eikö lisää ottamaan? Tulee. Tämä aamun kolmas. Kyyhky tipahti just siinä. Aamulla sai ensimmäisestä tilanteesta tuplat ammuttu yhdellä, kun istahtivat niin vierekkään kivasti. Tämä nyt tuli hyvästä karjastani. Nytpä näitä onkin tälle aamu ihan tarpeeksi. Kausi on lähtenyt ihan mukavasti käyntiin. Tämä nyt on numero 16 itse asiassa. Aloitusaamuna sai yhden ja illasta tuli silloin sitten 7. Viikon mittaan muutamia hassuja ja silloin kävi yksinen tiellä pyörähtämässä ja mulla oli vain GoPro mukana, niin niistä on nyt semmosia pikkupätkiä tuossa, niin katsellaan mitä silloin alkuviikosta tapahtui. Tämä vuoden poikas siupi on. Kello lähennyt nyt 7 ja aika kehno aamu. Yhden minä sain jopa tiputettu asti. Kahdesta ammui ohi. Ei niinku paikkojakkaan tullu. Huonosti ikkaa, kun kiertivät aina laajalta ja yksi semmonen hyvä niinku karja vain kävi tässä, että tosi kehno aamu. En tiedä, olisiko tämä iltapaikkana parempi, kun nyt ei oo vielä minkä näköistä tietoa kuin uusi paikka. Mut saalista nyt kumminkin saattiin se yksi lintu ja siitäpä se kausi aukesi. Taittaa joutua nyt töihin lähteä. Kahto kerkkäisikö illasta tulla vielä kahtomaan. Vai jättääkö myöhemmälle. Tällainen aloitus aamutiellä Ilomantsissa. Mites muualla?
Joo. Aloituspäivä iltalento rupeaisi olemaan ohi. Kello lähennyt tuossa 7. Kassa eli kimpsut ja kamsut. Ja just lähennyt autolle päin kävelemään. Eiköhän sitä tälle iltaa ollut tarpeeksi. 7 kyyhkyä. Tähän iltalentoon aamulla sain se 1. On niinku huomattavasti vilkkaampi tämä ilta tässä paikassa kuin aamu. En tiedä, voisiko olla vai että tämä on iltapaikka. Voin sen näkkiä, pitäisi käydä vielä aamujahin kokeilemassa vai huomenna saavat rauhoittua aina kun töissä mennään. Mutta oikein hyvä ilta ja kyyhky alkaa mukavasti liikkeellä tähän loppuun. Ehkä tuntiin. Kävi muutama hyvä karja. Onnistun siinä tuplattissuamaan yhdellä paukulla. Niin nätisti vierekkäin istuvat, että olisiko teertä olisi ampunut. Se kävi vähän onnekkaasti. Mut joo. Kyyhkykausi avattu. Ihan hyvällä tuloksella loppujen lopuksi, vaikka aamulla näytti vähän kehnolta. Tästä on mukava katsella muutama viikko eteenpäin, miten se vielä tiellä kehittyy vai kehittyy ollenkaan. Nyt jo ottaa saunan lämmitykseen. Linnut vie roikkumaan yöseuvuksi. Ei kun seuraavaan koitukseen. Oo, niin kuin videolta varmaan näkyy, niin kausi on tosissaan avattu. Vähän vaihtelevasti, että se aloitus aamu on ollut aika hiljainen. Ei tullut kuin pari hassua tilannetta siihen aamuun. Niistäkin 2 vielä ohi ammuttuna. Ja 1 sitten saaliiksi. Mä sen jälkeen nämä iltalennot on ollut vähän parempia ja päässyt paukulle aika kivasti. Ja tämä lauantai-aamu oli itse asiassa ihan positiivinen yllätys, että tämä on ollut tosi vilkas. Nyt olen tänä heti 5 jäljestä, olisiko ollut 5:30 varmaan. Semmoisia pienempiä karjoja, useampia. Ja nyt sitten tähän loppuun on näitä yksittäisiä tullut. Paikkana mulla toimii tänä vuonna, olisiko 1,5 vuotta sitten hakattu tämmönen männikkö. Ja ei oikein kasva vielä pohjakasvillisuutta mitään muuta kuin puolukko ja muutama pikku kuusi. Tosi hyvä amppu tähän istumapuihin sitten, niin löytyy linnut aika hyvin. Että viime vuoden paikkaan verrattuna puhas vattupuska ja pajupöherikkö, niin sinne tahtoi linnut hävitä aika herkästi, mutta tässä on tosi hyvä ja on ehkä vähän rauhallisempi. Tieltä on 350 vielä tänne kävellyt mehtätieltä. Ruokana on toimina tänä vuonna puhas herne ja sekkaapa vähän kaura ja merisuola sitten silloin tällöin. On pari pakettia laittana, että hävisi korpit ja varikset, kun niitä alkuun tässä kävi. Vain nyt en ole sitten itse aloituksen jälkeen nähnyt ensimmäistä haittalintua. Oisko joku 20-30 kiloa viikko häviä, ei mitään suurta. Mutta aika sopivasti tälle yhden miehen hoidettavaksi. Saapi aina silloin tällöin kannattaa tuon sankoja. Tänä aamuna itse asiassa just 10 litroa puhasta hernettä vain toin tuohon, kun kauroa vielä näkyy olla. Tästä on mukava jatko heti ensi viikolla alkavaan sorsakauteen. Ja sittenpä piästetäänkin jo seitan kanssa jänismetälle. Niin se on taas syksy tuloillaan ja ihmisen parasta aikaa elettää. Toistaiseksi.